Hei Pati Rallaa, se olisi videomani tässä. On vähän hiljasta ollut noiden videoiden suhteen tässä nyt vähän aikaa. Ja S-Marketti Turengissa, niin se on jo hyvässä mallissa. Harvilänti on tossa. On näin hyvin jo tehty. Mä en tiedä itse asiassa, koska se pääsee aukeen, että ei sinne hirveän kauan enää tunnu menevän, että se olisi siinä. Ja tässä on tää vanha S-Marketti ja tässä on jo parkkipaikat tehty uuteen uskoon, eli käännetty niin sanotusti oikeaan suuntaan. Mutta ei siinä mitään, niin kiitoksia, että katsoit tämän videon ja yritetään olla aktiivisempia. Erittäin hyvää tätä alkanutta vuotta. Itse tässä ajelen nyt rouvan autolla, niin pääs sitten tekemään video. Ei muuta kuin pitäkää itsestänne ja toistanne. Erittäin hyvää vuotta. Moikka moi!